Alkoholin käyttöni on sangen kohtuullista ja koen olevani urheilullinen. Taloudellinen tilanteeni on vakaa. Voin sanoa olevani varakas. Hän omistaa useita kiinteistöjä ja toimin luottamustehtävissä eri yrittäjäjärjestöissä. Olen laajasti perehtynyt kulttuurin eri osa-alueisiin ja hän on kiinnostunut myös aerobikista. Luonto on minua lähellä, vaikka suhtaudunkin kielteisesti niin sanottuun suoraan toimintaan. Poliittisesti hän on mielestäni liberaali. Niin mikä se teidän ehdotus oli? Lähdetään Kanarian saarille. Mä voin hommata liput vaikka huomiseksi. Sitä ennen me voidaan täydentää sun vaativarastossa ihan sillä summalla, minkä sä katsot tarpeelliseksi. Katsos, mä en oo köyhä enkä kipeä. Ja eukko saa painua helvettiin! No, saitteko sopimuksen? Ei mulla ollut pätevyyttä niihin hommiin.